Ruotsit on sellainen ilmoituksia. Joo. Okei. Täysistunto alkaa. Toimitetaan nimenhuuto. Tämän jälkeen ilmoituksia. Valiokunnat ovat 3.5.2011 valinneet puheenjohtajansa ja varapuheenjohtajansa seuraavasti. Suuri valiokunta puheenjohtajaksi edustaja Erkki Tuomio ja varapuheenjohtajiksi edustajat Antti Kaikkonen ja Paavo Arhimäki. Perustuslakivaliokunta puheenjohtajaksi edustaja Johanna Ojala-Niemelä ja varapuheenjohtajaksi edustaja Sampsa Kataja. Ulkoasiainvaliokunta puheenjohtajaksi edustaja Timo Soini, varapuheenjohtajaksi edustaja Pertti Salolainen. Valtiovarainvaliokunta puheenjohtajaksi edustaja Kimmo Sasi, varapuheenjohtajaksi edustaja Pentti Kettunen. Tarkastusvaliokunta puheenjohtajaksi edustaja Outi Alanko-Kahiluoto, varapuheenjohtajaksi edustaja Johanna Ojala-Niemelä. Kiitos. Hallintovaliokunta puheenjohtajaksi edustaja Jussi Halla-aho, varapuheenjohtajaksi edustaja Maarit Feldt-Ranta. Lakivaliokunta puheenjohtajaksi edustaja Pertti Hemmilä, varapuheenjohtajaksi edustaja Lars-Erik Gästgivars. Liikenne- ja viestintävaliokunta puheenjohtajaksi edustaja Arto Satonen, varapuheenjohtajaksi edustaja Osmo Kokko. Maa- ja metsätalousvaliokunta puheenjohtajaksi edustaja Elsi Katainen, varapuheenjohtajaksi edustaja Lauri Heikkilä. Puolustusvaliokunta puheenjohtajaksi edustaja Jussi Niinistö, varapuheenjohtajaksi edustaja Katri Komi. Sivistysvaliokunta puheenjohtajaksi edustaja Raija Vahasalo, varapuheenjohtajaksi edustaja Anne Kalmari. Sosiaali- ja terveysvaliokunta puheenjohtajaksi edustaja Jari Leppä, varapuheenjohtajaksi edustaja Anneli Kiljunen. Talousvaliokunta puheenjohtajaksi edustaja Mirja Vehkaperä, varapuheenjohtajaksi edustaja Mario Matikainen-Kallström. Tulevaisuusvaliokunta puheenjohtajaksi edustaja Päivi Lipponen, varapuheenjohtajaksi edustaja Oras Tynkkynen. Työelämä- ja tasa-arvovaliokunta puheenjohtajaksi edustaja Jukka Gustafsson, varapuheenjohtajaksi edustaja Anne-Mari Virolainen. Ja ympäristövaliokunta puheenjohtajaksi edustaja Martti Korhonen ja varapuheenjohtajaksi edustaja Susanna Huovinen. Onnittelut uusille puheenjohtajille ja varapuheenjohtajille. U-asiat. Valtioneuvosto on 17.3.2011, 24.3.2011, 6.4.2011, 14.4.2011 ja 28.4.2011 toimittanut eduskunnalle Euroopan unionin asiat U65-73/2010 valtiopäivät ja asian U1/2011 valtiopäivät. Puhemies on lähettänyt mainitut asiat käsiteltäviksi suureen valiokuntaan, jolle asian U72/2010 VP osalta peruslakivaliokunnan, asian 70/2010 VP osalta ulkoasiainvaliokunnan, asian 66/2010 VP osalta hallintovaliokunnan, asian 65/2010 VP osalta lakivaliokunnan, asioiden 67-69/2010 VP osalta maa- ja metsätalousvaliokunnan, asioiden U71-2010 ja U1/2011 osalta talousvaliokunnan sekä asian U73/2010 VP osalta ympäristövaliokunnan on annettava lausuntonsa. Eduskunnan tilintarkastajat ovat 12.4.2011 antaneet eduskunnalle tilintarkastuskertomuksen eduskunnan tilinpäätöksestä, toimintakertomuksesta ja kirjanpidosta sekä hallinnosta vuodelta 2010. Tilintarkastuskertomuksen Valtioneuvoston tarkastusviraston tilinpäätöksestä, toimintakertomuksesta ja kirjanpidosta sekä hallinnosta vuodelta 2010 sekä tilintarkastuskertomuksen Ulkopoliittisen instituutin tilinpäätöksestä, toimintakertomuksesta ja kirjanpidosta sekä hallinnosta vuodelta 2010. Eli kertomukset 6-8/2011 VP. Ja sitten edustajien istumajärjestys. Puhemiesneuvosto, jonka tehtävänä on eduskunnan työjärjestyksen mukaan tehdä ehdotuksia eduskuntaryhmien keskinäisestä istumajärjestyksestä täysistuntosalissa, ehdottaa eduskunnan päätettäväksi, että edustajat istuvat täysistuntosalissa eduskuntaryhmittäin siten, että puhemiehen paikalta katsottuna äärimmäisenä oikealla on ruotsalainen eduskuntaryhmä ja siitä lähtien muut eduskuntaryhmät seuraavassa järjestyksessä. Kokoomuksen eduskuntaryhmä, kristillisdemokraattinen eduskuntaryhmä,
keskustan eduskuntaryhmä, perussuomalaisten eduskuntaryhmä, vihreä eduskuntaryhmä, sosiaalidemokraattinen eduskuntaryhmä ja äärimmäisenä vasemmalla vasemmistoliiton eduskuntaryhmä, kukin ryhmä puhemiesneuvoston määräämien rajojen puitteissa. Keskustelu päättynyt. Puhemiesneuvoston ehdotus hyväksytään. Eduskunnan seuraava täysistunto on tiistaina 10.5. 2011 kello 14. Tämä täysistunto on päättynyt.